Morjentesta, moi vaan tyypit. Joo, se näyttäisi olevan muutama päivä aikaa enää jouluaattoon. Ja minäkin jään tästä nyt joulutauolle osittain siksi, että tämä joulukuu on ollut mulla vähän huonompi hetki. On ollut väsyneempi ja uupunut sekä ajatus ei ole tahtonut kulkea oikein millään lailla, niin nekin on vähän sen merkkejä, että on aika jäädä pikkutauolle. Otetaan tähän kohtaan vuosikatsaus ja muistellaan tällä kertaa mennyttä vähän pidemmältä aikaväliltä. Ei ihan peruskouluajolta asti, mutta aloitetaan suurin piirtein siitäkö mulla alkoi synkkä ajanjakso. En oikein tietänyt mitä haluan, mitä tehdä, mutta yritin touhuta jotakin, etten jäisi tyhjän päälle. Sitten mulle ehdotettiin tubettamista, innostuin tästä ideasta ja aloitin tämän. Odotin ja toivoin hyvää vastaanottoa. Näin osittain myös tapahtuikin. Tiesin kyllä, että tulee myös negatiivista palautetta, mutta sitten yhdessä välissä tuli ihan hyökkäävää, kritisoivaa palautetta ja mua vaadittiin tubettamisen lopettamista. Minkä ihmeen takia? Senkö, että videot eivät miellytä? Jos ei miellytä, niin skippaa pois. Onko ihmiset semmosia, että ottavat uuden tulokkaan ennakkoluuloisesti ja kritisoida vastaan? Ei helvetti, taas joku luuseri luulee itsestään jotakin. Ennakkoluulot johtavat usein käänteisiin käsityksiin. Että haluavatko ihmiset vaan vihaamalla vihata? Vihaajat vihaa, meitsi vaan takas vilkuttaa. Jos näin on, niin tuo on todella surullista huomata. Tosin huomasin myöskin, että jotkut teistä aukasivat suunsa ja nousivat kritisoijia vastaan. Että tässä kohtaa niin te, jotka nousitte kritisoijia vastaan, te, jotka olette ottanut mut hyvin tubettajana vastaan, kaikki fanit, teille kaikille suuret lämpimät kiitokset tasapuolisesti. Synkkän aikana tosin niin ajattelin suureksi osaksi negatiivisesti itsekin, mutta mua neuvottiin etsimään joka päivästä jotakin positiivista. Ihan mitä vaan, pieninkin asia kelpaa. Ja hetken aikaa mä kokeilinkin näin ja tästä on ollut suuri apu. Esimerkiksi negatiivisessa palautteessa on se positiivinen puoli, että se auttaa pitämään jalat maan pinnalla. Jos tulee pelkästään positiivista ja ylistävää palautetta, niin siinä saattaa käydä niin, että ylpeys nousee päähän ja kuvittelee itsensä muiden yläpuolelle ja sekään ei ole hyvä juttu. Ja toinen esimerkki synkässä ajassani oli se positiivinen puoli, että mua silloin neuvottiin kirjoittamaan ajatuksiani ylös. Ja sitten kun mä lähtin kokeilemaan tätä, niin mä yhtäkkiä aloinkin opetella kirjoittaa sanoituksia. Ja ilman tätä en olisi ystävieni kanssa voinut tehdä biisejäni teille. Teen minä totta kai niin virheitäkin, se on inhimillistä. Yksi esimerkki niin cover-biisien suhteen. Mä ensin luulin, että mä kykenen laulamaan korkealta, mutta sitten kun mulle sanottiin, että se ei luonnistu minulta, ja kun ymmärsin tämän itsekin, niin olin sillain. Voi paska. Mua tosin niin jossain mielessä haluttaisiin tehdä ne cover-biisit uudestaan, mutta ne on täällä YouTubessa niistä nykypäivään asti näkee, niin miten on kehittynyt sillä saralla. Ja totta kai mulla on edelleenkin paljon opeteltavaa ja oppimista. Ja teiltä on tullut hyvin ne cover-biisitoiveita. Kiitos niistä. Mä aikanaan teen ne, mitkä kykenen. Ja virheistä toinen esimerkki, tämä jouluaskareet hoidossa.
niin mä olin tunaroinut siinä äänien kanssa, joten mä tein videon uudestaan ja julkaisin sen uudestaan, mutta tällä kertaa niin, että äänetkin myös kuuluu. Sitten tullaankin siihen, että lähden opiskelemaan media-alaa. Mä olin miettinyt tätä asiaa aikaisemminkin, mutta en ollut vaan tarttunut asiaan sen koomin. Sitten mua kehotettiin hakemaan media-alalle opiskelemaan ja tällä kertaa sitten myös toteutin sen. Ja tämä oli multa todella fiksu päätös. Näin millaista media-alan työ on ja samalla opin myös käytännön asioita, joita mä myöskin osaan nytten paremmin hyödyntää ja käyttää omissakin videoissa. Tässä mielessä media-alan opiskelu niin tukee tubettamistani tosi paljon. Muutoin olisin niin saattanut hoksata samat asiat niin vuosia myöhemmin. Ja vielä on tämänkin suhteen totta kai paljon opittavaa. Ja sitten niin tullankin nykyhetkeen ja synkkä aika on aika lailla mulla ohi. Ja synkkää aikaa niin voi todeta. Niin ihan pohjalta ainoa tie on ylöspäin. Ja joka asiassa, vaikka kuinka synkissä tahansa, on myös valoisa puoli. Hopeareuna. Pisteet heille, jotka hoksaavat, mistä elokuvasta tuo oli lainattu. Ja menneisyyteen nähden, niin mä oon oppinut paljon, mä oon kasvanut. Mä oon täysin eri ihminen kuin ennen olin. Alku mulla ei todellakaan ollut mitään ruusulla tanssimista. Alku ei myöskään määritä sitä, millainen ihminen mä oon ja kuka mä oon. Mun lähimmäiset kyllä tietää, millainen ihminen olen. Ja itse asiassa synkästä ajasta haluaisin kaikki negatiiviset asiat niin kuin unohtaa, jättää taakseni. Haluaisin aloittaa niin kuin alusta, puhtaalta pöydältä. Mutta välillä niin nuo huonot asiat niin muistuu mieleen, mutta no se on sitä. Ja nyt mä tiedän, mitä mä haluan ja yritän toteuttaa unelmiaani. Onnistunko mä siinä, vain tulevaisuus sen näyttää. Mutta päivä kerrallaan eteenpäin. Ja seuraavaksi odotellaan jouluaattoa ja että saan julkaista tänne teille joululahjani. Haluttaisiin kyllä kertoa, että mikä se on, mutta yllätys menisi piloille. Mutta jaetaan kuitenkin toisillemme hyvää joulumieltä. Tässä mielessä osallistuin Siskot ja Simot järjestöön kampanjaan hyvää joulumieltä ikäihmisille joulukortein. Loin oman joulukortin ja kirjoitin siihen oman viestini ikäihmisille toivoen sen tuovan heille piristystä ja iloa kasvoille. Mutta jees. Mä palaan videoitteen ja tubettamisen äärelle jossain vaiheessa tammikuun puolella, ettei tauko venähdä älyttömän pitkäksi. Että hyvää joulua, parempaa uutta vuotta. Ensi vuoden puolella palataan taas juttuun. Siihen asti, moi!